Tässä opetusvideossa käymme nopeasti läpi eri kysymystyypit. Kysymystyypit löydät kohdasta välineeltä suunnittelu. Kertavalinta pystysuora kysymystyypissä. Vastaaja voi valita vain yhden pystysuorassa esitetyistä vaihtoehdoista. Kertavalinta vaakasuora kysymystyypissä. Vastaaja voi valita vain yhden vaakasuorassa esitetyistä vaihtoehdoista. Kertavalinta matriisi on kaksiulotteinen. Kertavalintaisessa matriisissa vastaaja voi valita vain yhden vaihtoehdon riviä kohti. Tyytyväisyysmittari on ennalta määritelty viisiportainen graafinen esitys kasvosta, joka vastaa tyytyväisyysmittarilla vaihtoehtoja välillä erittäin tyytymätön ja erittäin tyytyväinen. Tyytyväisyysmittarissa vastaaja voi valita vain yhden vaihtoehdon. Kertavalinta pudotusvalikko. Vastaaja voi valita vain yhden pudotusvalikossa esitetyistä vaihtoehdoista. Priorisointipudotusvalikko kysymystyypissä. Pudotuslista on kuin kertavalinnainen matriisi, jossa vastaaja voi valita vain yhden vaihtoehdon riviä kohti. Priorisoinnin pudotuslistassa vaihtoehdot ovat kuitenkin pudotuslistassa sarakkeiden sijaan. Jokainen vaihtoehto voidaan valita vain kerran, jolloin vastaajan on priorisoitava vastaukset. Priorisoitu drag and drop kysymystyypissä vastaaja voi vetää ja pudottaa valitut alakysymykset vasemmalta oikealle ja sen jälkeen järjestää ne haluttuun järjestykseen. Monivalinta pystysuora kysymystyypissä. Vastaaja voi valita yhden tai useamman pystysuorassa luetelluista vaihtoehdoista. Monivalinta vaakasuora kysymystyypissä. Vastaaja voi valita yhden tai useamman vaakasuorassa luetelluista vaihtoehdoista. Monivalinta matriisi on kaksiulotteinen. Monivalinnaisessa matriisissa vastaaja voi valita yhden tai useamman vaihtoehdon riviä kohti. Lyhyessä avoimessa vastauksessa vastaaja voi syöttää vapaassa muodossa lyhyen tekstin, joka voi olla korkeintaan yhden kappaleen mittainen. Pitkässä avoimessa vastauksessa vastaaja voi syöttää enintään 4000 merkkiä vapaassa tekstiformaatissa. Päivämäärän tai kalenterin avulla vastaaja voi valita päivämäärän. Tiedotetekstin avulla voi antaa vastaajalle lisätietoa.